Tässä luennossa tarkastellaan sitä, että miten kunnissa voitaisiin haitallisia kemikaaleja hallita ja vähentää. Nämä asiat tietysti pätee myös esimerkiksi vaikka yrityksiin, soveltaviin osin, mutta tosiaan niin nyt tässä luennossa niin keskitytään julkisiin organisaatioihin ja kuntiin. Ja tässä käytetään nyt esimerkkinä sitten Helsingin kaupunkia, mutta monet näistä asioista sitten pätee myös muihin suomalaisiin kuntiin. Eli ensimmäisenä tässä niin tarkastellaan vähän kuntien strategista tasoa. Eli se, että miten Helsingissä ja Tukholmassa niin on näiden kuntien tai kaupunkien strategisella tasolla niin huomioitu nämä haitalliset aineet. Sitten vähän kemikaalitoimintasuunnitelmasta tuolta Tukholmasta, niin siitä muutama sana. Sen jälkeen esittelen lyhyesti Itämeri-haasteen tämmöisenä yhtenä niin kuin viitekehyksenä, jonka sisällä Helsinki tekee tätä haitallisten aineiden vähentämistä ja haitallisten aineiden hallintaa. Sitten ekotukihenkilöiden koulutuksesta muutama sana ja kemikaaliviisaista julkisista hankinnoista. Ja sitten ihan loppuun niin muutamia asioita niin kuin oman työympäristön huomioimiseen ja tämä nimenomaan sitten sieltä kuntanäkökulmasta. Tosiaan kunnilla on hyvin monenlaisia strategisia tavoitteita tänä päivänä Suomessa. Eli ei varmaan hirveän montaa kuntaa löydy Suomesta, jolla ei olisi esimerkiksi jonkinnäköisiä omia ilmastotavoitteita tai vaikka tavoitteita kiertotalouden edistämiseksi. Ja ehkä vähän harvemmalla kunnalla sitten näkyy strategisella tasolla nämä haitalliset kemikaalit. Mutta tämmöisiäkin toimijoita meillä kuntakentällä on, ja Helsinki on näistä yksi. Ja tässä on nyt vähän niin kuin, sitä näkökulmaa, että miten tuolla Helsingin kaupunkistrategian tasolla niin haitalliset aineet näkyy. Eli tuosta kaupunkistrategiasta niin tässä on ihan siitä otettu nämä muutama kohta. Eli Helsinki vaalii Itämerta ja sen rantoja ja vähentää päästöjä Itämereen. Ja nämä päästöjen vähentäminen siis koskee sitten myös näitä haitallisia kemikaaleja. Ja sitten lisäksi Helsinki suojelee ja vaalii aktiivisesti monimuotoista luontoaan. Tällä on myös kytkentä haitallisiin aineisiin. Ja näitä haitallisia aineita, niin niiden vähentämistä edistetään kaupungissa useilla tavoilla ja useat tahot sitten osallistuu tähän työhön. Eli kunnan ympäristönsuojeluviranomaiset totta kai niin kuin omassa työssään niin tekevät tämän asian edistämiseksi työtä. Sitten tosiaan vesiensuojelun kautta, hankintojen kautta, eli julkisten hankintojen kautta. Sitten Helsingissä myös rakennushankkeita katsotaan myöskin tästä haitallisten kemikaalien näkökulmasta. Ja sitten myös tätä työtä tehdään tuolta ekotukiverkoston kautta. Eli tuosta linkistä pääset tutustumaan tarkemmin, että mikä tuo ekotukiverkosto on, mutta että näin niin kuin lyhyesti sanoen, tässä niin kuin pääperiaatteena on se, että kunnan työntekijöitä koulutetaan erilaisista tämmöisistä kestävyysteemoista, joista sitten nämä haitalliset aineet voi olla yksi. Ja nämä koulutetut ekotukihenkilöt sitten oman työnsä ohella niin siellä omalla työpaikallaan niin edistävät tämmöisiä edistävät niin sitä, että kunta sitten pääsee näihin omiin ympäristötavoitteisiinsa ja esimerkiksi vaikka
omalla työpaikalla edistävät kemikaaliviisaita valintoja. No, tässä on sitten esimerkki tämmöisestä ruotsalaisesta mallista. Eli Ruotsissa useat kaupungit on jo niin kuin pidempään tehnyt tämmöisen kunnan sisäisen kemikaalitoimenpideohjelman, eli Chemical Action Planin. Ja tässä on nyt niin kuin esimerkkinä Tukholman kemikaalitoimenpideohjelma. Ja tässä on sitten nostettuna niitä teemoja esiin, missä niin kuin katsotaan, että tätä niin kuin haitallisiin aineisiin liittyvää työtä tulee tehdä. Ja tässä on hyvin paljon samoja teemoja kuin mitä on niin kuin Helsingin kaupungilla myös. Eli tuolla tiedotus- ja vuoropuhelussa, niin siellä näkyy tämä haitallisten kemikaalien vähentäminen, sitten nämä hankinnat ja kilpailutukset, myöskin rakentaminen, rakennusmateriaalit myös Helsingissä, sitten yleensä kemikaalien käsittely, kasvinsuojeluaineet ja sitten valvonta ja tarkastustoiminta, yleensä ympäristömyrkkyjen seuranta ja sitten myös lapset ja muut erityisen herkät ryhmät. Kuten tuossa sanottu, niin Helsinki on tosiaan strategiassaan sitoutunut vaalimaan Itämerta. Ja tässä on nyt sitten seuraavaksi esimerkkejä siitä, että miten niin kuin tämä näkyy Helsingissä juuri sitten sieltä haitallisten aineiden, haitallisten kemikaalien näkökulmasta. Mut ensin ihan lyhyesti, että mikä tämä Itämeri-haaste on. Eli tämä on tämmöinen Helsingin ja Turun 2007 aloittama verkosto, joka kutsuu organisaatiot sitoutumaan Itämeren suojeluun ja toteuttamaan lain vaatimukset ylittäviä konkreettisia toimenpiteitä Itämeren hyväksi. Ja tämän haasteen on ottanut vastaan tuolloin niin kuin vuodesta 2007 lähtien niin 350 organisaatioa Suomesta ja muista Itämeren maista. Ja nämä verkostojäsenet tosiaan tekee niitä omia konkreettisia toimenpiteitään ja projekteja ja jakavat tietoa ja toteuttavat tätä Itämeri-haasteen visiota. Ja tässä on nyt sitten Helsingin ja Turun kaupunkien yhteisestä Itämeri-haasteen toimenpideohjelman, kun tässä on nyt listattu näitä tavoitteita. Ja tässä näemme, että tämä haitallisten aineiden vähentäminen on yksi näistä Itämeri-haasteen tavoitteista. Ja katsotaan sitten, että minkälaisia toimenpiteitä sitten Helsingissä on tämän Itämeri-haasteen puitteissa tehty ja mitä on niin kuin suunniteltu. Eli toimenpiteitä sieltä haitallisten aineiden osalta niin on toi hulevesien hallinnan kehittäminen luontopohjaisilla ratkaisuilla ja viemärisuodattimilla. Sitten on kestävien käytäntöjen kehittäminen pienvenesatamissa, jätehuollon, kemikaalien käsittelyn ja jätevesijärjestelmien osalta. Ja sitten kansalaisten ja henkilöstön tietoisuuden lisääminen haitallisista aineista ja niiden vaikutuksista ympäristöön. Ja sitten näitä ihan viimeaikaisia toimenpiteitä, joita niin kuin kaupunki on tehnyt, joilla on vähennetty sitä kemiallista kuormitusta veteen, niin on uudet rakennustyömaiden vesienkäsittelyohjeet. Ja tämä on tehty yhteistyössä muiden pääkaupunkiseudun kuntien kanssa. Ja sitten on rakennettu uusia veneiden pesupaikkoja, joilla kannustetaan veneenomistajia vähentämään myrkkymaalien käyttöä. Ja kuten tässä nyt huomaa, niin nämä toimenpiteet on semmoisia, joita sitten voi niin kuin muutkin kunnat tehdä. Eli esimerkiksi vaikka Turussa niin tämmöinen veneily ja muu niin on hyvinkin niin kuin relevanttia.
No sitten muutama sana kemikaaliviisaista julkisista hankinnoista ja sitten kemikaalitietoisuuden lisäämisestä. Eli tämä kemikaaliviisaat hankinnat, niin tämä on myös sellainen työkalu, joka on ihan siis kaikkien julkisten toimijoiden käytettävissä, miksei myös yksityistenkin. Ja tämä onkin käytössä siis, ei vain Helsingissä, vaan myös niin kuin hyvin useassa muussa kunnassa ja julkisessa hankintayksikössä. Helsinki niin on todella iso ostaja Suomen mittakaavassa. Eli Helsinki on tosiaan Suomen suurin julkisten hankintojen yksikkö. Ja siitä näkökulmasta niin Helsingin kaupungilla on tosi suuri valta ohjata markkinoita kohti kestävämpiä ja vähemmän haitallisia vaihtoehtoja. Ja Helsingin kaupungissa tämä valta on kyllä tunnistettu ja kovasti siellä on tehty töitä näiden kemikaaliviisaiden hankintojen eteen. Eli jo pidempään Helsingin kaupungissa on ostettu ympäristömerkittyjä tuotteita ja palveluita silloin, kun se on ollut mahdollista. Ja tämä on sellainen toimenpide, mikä on siis tuttu myös niin kuin monesta muusta kunnasta. Vuonna 2022, 2020 niin Helsinki lähti mukaan tämmöiseen haitallisten aineiden vähentäminen varhaiskasvatuksen hankinnoissa kestävien hankintojen Green Deal-sopimukseen. Ja tämän jälkeen sitten entisestään niin Helsingissä on hankinnoissa kiinnitetty huomiota näihin haitallisiin kemikaaleihin. Ja erityisen tärkeänä nähdään näiden haitallisten kemikaalien huomioiminen niissä hankinnoissa, jotka tulee tuonne varhaiskasvatuksen käyttöön. Ja tässä vielä esimerkki tuosta esitellystä Itämeri-haasteesta. Eli myös tässä Itämeri-haasteessa niin se on yksi viitekehys, missä on otettu huomioon nämä haitalliset aineet ja niiden huomioiminen hankinnoissa. No sitten siitä tietoisuuden lisäämisestä, niin Helsingissä on myös järjestetty koulutusta henkilökunnalle liittyen siihen, että tähän kemikaalitietoisuuteen ja siihen, että minkälaisia toimintamalleja voi käyttää, jotta näille haitallisille aineille altistuminen vähenisi. Ja siellä on koulutettu julkisia hankkijoita tekemään kemikaaliviisaita hankintoja ja sitten myös näitä ekotukihenkilöitä, joita on sitten erityisesti niin kuin, tai siis löytyy myös niin kuin varhaiskasvatuksesta. Sitten Helsingissä on kiinnitetty myös huomiota haitallisiin aineisiin rakentamisessa. Eli Helsingissä on muun muassa otettu näytteitä ja analysoitu haitallisia aineita hulevesistä ja sitten rakennusmateriaaleista. Tämmöistä samanlaista tutkimusta on tehty myös muualla Euroopassa, eli Turussa on tutkittu hulevesiä, Tukholmassa hulevesiä, sitten myös huonepölyä, erityisesti kouluissa, päiväkodeissa ja sitten myös näitä rakennusmateriaaleja. Westerosissa on tutkittu hulevesiä ja sitten tätä huonepölyä ja sitten Tallinnassa näitä rakennusmateriaaleja. Ja kun näitä tuloksia sitten tarkasteltiin, niin johtopäätöksenä niin kun löydettiin se, että näitä haitallisia aineita löytyi kaikista näistä näytetyypeistä ja se, että ne käytetyt rakennusmateriaalit sekä niin kuin sisämateriaalit että ulkomateriaalit niin oli yhteydessä näytteistä löytyneisiin aineisiin. Eli huonepölystä löydetyt haitalliset aineet niin pystyttiin jäljittämään niihin materiaaleihin, mitä niissä
tiloissa oli ja sitten taas hulevedestä, niin pystyttiin niin kuin, arvioimaan se, että minkälaisista sen alueen niin kuin rakennusmateriaaleista niitä haitallisia aineita sitten on huuhtoutunut. Ja Helsinki onkin nyt kehittänyt rakentamisen ohjeistuksia näiden haitallisten aineiden näkökulmasta. Eli Helsingin rakentamiseen liittyvät ohjeasiakirjat, niin ne on tarkastettu ja näihin on tehty ehdotuksia haitallisiin aineisiin liittyen. Ja tässä on nyt sit niitä ohjeistuksia, mitä on tarkasteltu. Eli siellä on suunnitteluohjeet uusille rakennuksille ja sitten taas suunnitteluohjeet saneerauksille, yleiset rakennusohjeet, elinkaarihallintamalli, yleiset vaatimukset rakennustyypeille ja yksityiskohdille, sitten elementtirakenteiden työselostus, pihatyöohjeet ja lämmitys-, vesi- ja viemärijärjestelmien, ilmastoinnin ja automaatiojärjestelmien ohjeet ja maalausohjeet. Ja nämä tosiaan on käyty läpi ja näihin on nyt sitten tehty ehdotukset, että miten haitallisia aineita tulisi sitten käsitellä. Ja tässä on nyt sitten näitä toimenpiteitä ja ehdotuksia. Eli ensinnäkin se, että näihin ohjeistuksiin on lisätty se, että vähimmäisvaatimuksena on, että materiaalien ja tuotteiden on täytettävä kemikaali- ja tuoteturvallisuuslainsäädännön vaatimukset. Ja sitten vaatimuksena on, että nämä käytettävät rakennusmateriaalit ja tuotteet ei saa sisältää SVHC-aineita, eli nämä SVHC-aineet on näitä erityistä huolta aiheuttavia aineita. Sitten ulkoverhous- ja pinnoitusmateriaalit ja tuotteet ei saa sisältää vesieliöille haitallisia aineita tai sitten pysyviä orgaanisia yhdisteitä. Ja kaikkien sisätilojen materiaalien ja kalusteiden on täytettävä rakennusmateriaalien päästöluokituksen M1-luokan vaatimukset. Ja sitten kun Helsingissä materiaaleja ja tuotteita valitaan, niin tulisi suosia Joutsenmerkillä tai EU-ympäristömerkillä varustettuja tai vastaavia tyypin 1 ympäristömerkillä varustettuja materiaaleja ja tuotteita, silloin kun se kustannusvaikutus ei ole merkittävä. Ja sitten näiden käytettyjen tuotteiden ja materiaalien käyttöturvallisuustiedotteet on kerättävä ja säilytettävä järjestelmällisesti asiakkaan tai suunnittelijan tai urakoitsijan kesken sovitulla tavalla. No sitten tähän vielä loppuun vähän tämmöisiä pohdintoja siitä, että mitä niin kuin juurikin kunnan näkökulmasta, niin mitä siellä sitten kannattaisi huomioida tai tehdä. Ja ensimmäisenä olen nostanut tähän tämän kemikaalitietous. Eli kunnat ammattiostajana, niin heillä on parempi mahdollisuus saada tietoa näiden ostamiensa tuotteiden haitallisista aineista. Eli tätä niin kuin valtaa kannattaa käyttää ja sitä tietoa kannattaa niistä tuotteista pyytää. Eli esimerkiksi pyytää käyttöturvatiedotteita, pyytää selvityksiä näiden ostettujen tuotteiden kemikaalisisällöistä. Ja tosiaan kun hankintoja tekee, niin kannattaa vaatia tätä dokumentaatiota, eli ihan niin kuin sitä aineistoa siitä, että minkälainen se kemiallinen koostumus niissä tuotteissa on. Ja sitten myös vaatia tietoa näistä erityistä huolta aiheuttavista aineista. No sitten lapset ja nuoret on tietysti yksi todella tärkeä ryhmä haitallisten aineiden näkökulmasta ja sitten myös niin kuin, kunnan rooli niin kuin varhaiskasvatuksen järjestäjänä niin on tietysti
tässä tosi ytimessä. Eli esimerkiksi lapset ja nuoret, jos me ajatellaan vaikka jotain nuorisotiloja tai muita, niin siellä voidaan tehdä keittiövälineiden tarkastus, eli kaikki tämmöiset sulaneet, kuluneet muovit, kuluneet pinnotteet tai siis niin kuin astiat, missä on pintoja, niin nämä kannattaa poistaa. Ja sitten just tämmöiset askartelu ja maalaus, niin kunnassa, jos on hankinnoissa huomioitu ne haitalliset aineet, käytetty vaikka haitallisia aineita huomioivia hankintakriteerejä, niin tosiaan käytetään sitten niitä hankintasopimuksia, eikä osteta niin kuin niitä tavaroita sitten ohi näiden kunnan sopimusten. Ja sitten ne joutsenmerkitty tuotteet, niin niissä on se kemikaali, kumminkin se haitallisten kemikaalien niin kuin asia niin huomioitu. Sitten ehkä siellä varhaiskasvatuksessa päiväkotitasolla, niin siellä kannattaa niin kuin muistaa se, että lelu on lelu ja muu härpäke on muu härpäke. Eli esinettä, se on osa tämmöistä turvallisuutta ja sitä ajattelua, kemikaaliviisasta ajattelua, että esinettä tulee aina käyttää käyttötarkoituksen mukaan. Eli se, että leluja säädellään tarkasti leluihin liittyvällä lainsäädännöllä ja esimerkiksi vaikka kännykkä tai joku muu elektroniikka, mikä ei ole leluksi tarkoitettu, niin se ei sitten vastaa sitä lelujen lainsäädäntöä. Eli tämä on tärkeä pointti ja toki siis myös hyvin käytettävissä tämä vinkki myös kotona. No sitten semmoinen asia, mikä puhuttaa tietysti varhaiskasvatuksessa, niin on tämä kiertotalous ja se, että kuinka niin kuin, esimerkiksi vaikka käytettyjä leluja voidaan ottaa sinne päiväkotiin. Mutta tässä tietysti niin kun kannattaa miettiä sitä, että jos lelut on kovin vanhoja, niin ne ei välttämättä sitten vastaa tätä niin kuin nykyistä lainsäädäntöä leluille ja niitä kemikaalivaatimuksia, mitä tuossa leludirektiivissä on niin kuin leluille asetettu. Eli lähtökohtaisesti lähtisin siitä, että en nyt ainakaan, kun tuo leludirektiivi on tuolloin 2009 tullut, niin en ainakaan sitten sitä vanhempia leluja ottaisi sitten uudelleen käyttöön tuolla varhaiskasvatuksessa. Ja sitten semmoinen asia, mikä on siis relevantti ihan muuallakin kuin varhaiskasvatuksessa, että ihan siis myös meillä työpaikoilla ja miksei kotonakin. Eli se, että kun me tilataan jotain tuotteita EUn ulkopuolelta, niin nämä tuotteet ei välttämättä vastaa sitä meidän eurooppalaista kemikaalilainsäädäntöä. Ja näistä nyt on esimerkkejä ollut viime aikoina, kun näitä eri ei-eurooppalaisten verkkokauppojen tuotteita on tutkittu ja analysoitu, niin että se kemiallinen koostumus ei ole sellainen, että niitä saisi täällä Euroopan markkinoilla myydä. Eli tämä on ehkä semmoinen hyvä asia, mikä kannattaa ottaa huomioon, että julkisiin tiloihin niin näitä tämmöisiä tuotteita niin ei kannata tuoda. Ja sitten ihan siitä omasta niin kuin työympäristöstä ja siitä huomioimisesta, oikein tehty lajittelu ja toimiva jätehuolto, niin tämä on myös tärkeää sieltä kemikaalien näkökulmasta. Eli tämä on semmoinen, mihin me voidaan kaikki vaikuttaa. Ja sitten tämä sopimusten mukainen siivous. Eli se, että haitalliset aineet
irtoaa esimerkiksi tekstiileistä, kun tekstiilit kuluu ja ne päätyy sinne huonepölyyn. Eli se on näiden niin kuin, tilojen siivous ja sen pölyn poistaminen, niin se on yksi osa sitä, että toimitaan siellä työpaikalla kemikaalien näkökulmasta fiksusti. Eli jos siivouksen kanssa mättää, niin ää, siitä kannattaa sitten tutkia, että mistä se johtuu ja pyrkiä saamaan siihen parannusta.